Tervetuloa Byyrin pariin. Niin kuin näkyy, tänään ollaan vähän erilaisessa ympäristössä, josta ehkä pystyy päättelemäänkin, että tänään ei käsitellä kotimaisia sarjoja, vaan ollaan huuhkajan matkassa. Tänään ollaan saatu kamera eteen huuhkaja-fani Mika. Tervetuloa. Kiitoksia paljon. Mukava olla täällä auringon alla. Kyllä. Eli homman nimi on se, huuhkaja-fanit on aloittanut matkat. Jotkut aloittanut, jotkut vasta aloittamassa, mutta anyway, useammalla on suuntana Slovenia ja Ljubljana. Eli 14.10. kohdataan Slovenia elintärkeässä karsintamatsissa vieraskentällä. Mika on aloittanut matkansa kohti Ljubljanaa. Saatiin hänet kiinni täältä Pohjois-Italiasta, eli ollaan Iseojärven rannalla Sulzano nimisessä kylässä. Ja tänään tarkoitus vähän ennakoida tulevaa matsia. Mutta hei, ennen kuin mennään itse matsiin, niin mielenkiintoista kuulla, että miten olet rakentanut oman reissusi kohti Sloveniaa. Matkakohteenahan periaatteessa ollaan ihan Keski-Euroopan huudeella, mutta mitä on foorumia lueskellut ja jutellut fanien kanssa, niin on monenlaisia reittisuunnitelmia. Joo, kyllä. Ajattelin itse, että hyvissä ajoin on syytä aloittaa tämä matka ja valmistautuminen itse matsiin. Tämä oli oikeastaan sellainen peli, että silloin kun kalenteri julkaistiin, oliko se alkuvuonna talvella vielä, niin tämä oli ehkä se peli, mikä ensimmäisenä siellä tavallaan osui silmään. Et sitä lähti heti miettimään, että tässä olisi tavallaan paikka myös vähän rakentaa muutakin reissua, koska Suomessa eletään harmillista syksyä ja täällä päin niin kuin näkyy, niin keli on vielä oikein korea ja lähin kotopuolessa ehdottelemaan sitten, tämä oli helppo tavallaan myydä tällainen reissu kotona, että mentäisikö katsoa futista, mutta voitaisiin vähän muutenkin reissata, niin lähdettiin tosiaan eilen lauantaina lennettiin Milanoon ja siitä auto alle yksyä siinä Milanossa ja nyt sitten matkattiin tänne Sulzanoon katselemaan näitä Pohjois-Italian järviä ja nyt sitten tarkoitus huomenna jatkaa Slovenian puolelle. Ja siellä sitten samoin autolla jatketaan matkaa ja käydään vähän kiertelee Slovenia ensin, että miten hieno maa se Slovenia onkaan. Kaiken tiedon mukaan niin hieno maa pitäisi olla. Ja toivottavasti on vielä viikonlopun jälkeenkin huuhkajafanien mielestä hieno kyllä. Maa. Ei, mutta se on hyvä, koska nämä vieraskelireissut on kuitenkin aika harvinaista herkkua. Niitä ei liikaa ole kalenterivuodessa ole ja nyt etenkin kun sattuu tämmöisiä maita, mitkä on niin kuin mukavia käydä ja sitten vielä kun on karsintalohkossa kaikki auki, niin arvostettavaa, että on tehty työtä reissun eteen. Kyllä, siis ehdottomasti mielellään tekee työtä tällaisten reissujen eteen ja kyllä todella innolla odottaa reissua ylipäätään, mutta myös ehdottomasti sitä sitten reissun huippennusta eli lauantai-matsia, että kyllä tämä vähän niin kuin lomalla vaikka tässä on, niin kyllä vähän on koko ajan semmoinen pieni semmoinen niin kuin jännitys, että mihin tämä matka niin kuin sit päättyykään. Ja kyllä luotto on tietysti että hyvin se päättyy. Mistä päästäkin oiva aasinsillalla itse lauantain matsiin? Eli tosiaan huuhkajat edelleen tiukasti kisapaikassa kiinni. Niin kuin kaikki huuhkajia tiukasti seuraavat fanit ja jalkapalloystävät tietää, niin lauantamatsi on ihan saakeli iso. Kyllä se on. Tavallaan voisi sanoa, että valitettavasti se on tosi iso. Että ainahan sitä olisi niin kuin henkisesti helpompaa ja kivempaa, että matsit olisi silleen, että tasurikin on hyvä ja häviökään ei ole paha ja näin. Mutta kyllä se, ei häviölläkään nyt vielä olla mitenkään ulkona, mutta kyllä nyt niin kuin jotenkin vähän on sellainen tilanne, että nyt voitto ja sit on niin kuin todella hyvä tilanne, mutta sitten taas jos kävisi niin kuin ikävästi ja jotain muuta tulisi, niin sitten meillä olisi, se ei ole enää omissa käsissä, sitten meillä on niin kuin, sit me ollaan tavallaan se joka tarvii vähän apuja ja joka ei ole enää niin mukavissa tilanteissa siinä, että tiukka, siis todella tiukka peli ja ennakkoasetelmat on niin kuin, ne on kutkuttavat. Kyllä, jos miettii, oliko kesäkuussa kohdattiin Olympiastadionilla Slovenia viimeksi. Sieltä kairattiin oma silmä aika vakuuttava 2-0 voitto. Eli näissä karsinnoissa jonkunlaiseksi syömähampaaksi on osoittautunut Oliver Antman, niittasi yhden häkin ja sitten
Danger itse, eli Jolle pisti toisen sisään. No, nyt tähän matsiin kun mennään, niin Antmani meillä ei ole käytössä. Ja siellä on muitakin poissaoloja. Joronen ei ole mukana, Niskanen ei ole mukana. Mitä ajatuksia sinulla heräsi, kun huuhkajaryhmä nimettiin tuossa viime viikon aikana? Siinä tuli ehkä ihan ensimmäisenä sellainen niin kuin, tunne, että ei kai nyt meitä niin kuin rankasta jotenkin, että nyt meiltä puuttuisi jotenkin niin kuin tärkeitä pelaajia tai että meillä ei olisi riittävän hyvää miehistöä nyt niin kuin näihin peleihin laittaa. Et tuli vähän sellainen että älkää tehkö tätä meille, että meillä on hyvä niin kuin flow kuitenkin päällä tuo majussa koko ajan ollut ja nämä karsinat on kuitenkin mennyt todella hyvin tähän asti. Mutta sitten toisaalta ei se yhdistä miehistä niin kuin jää varmastikaan se hyvä peli roikkumaan, että kyllähän on siellä on kuitenkin se tavallaan se runko on niin kuin se totuttu hyvä ja kyllä näidenkin karsintojen aiemmat pelit on osoittautunut sen, että se on lähes poikkeuksetta, ketä siellä ikinä onkaan, niin se peli on kuitenkin aika hyvää. Et jotenkin sit vähän niin kuin yrittänyt itselleen sit sanoa, että ei turhaa nyt niin kuin liikaa stressaa. Rive hoitaa. No vähän tämä perinteinen tämmöinen, että rive hoitaa, mutta siis ne pelaajat, että pelaajatkin hoitaa. Et siis kyllä siellä on siellä niin kuin niitä hyviä pelaajia ja kuitenkin niitä niin kuin jo totutusti hyväksi todettuja pelaajia paljon, että ei pitäisi vaan osata olla niin kuin riittävän levollisin mielin tässä. Kyllä. Mutta se on helpommin sanottu kuin tehty, kun tiedetään, kuinka tiukka matsi on edessä. Jos vielä ekaa peliä, tai ekaa kerran, kun kohdettiin Slovenia, jos sitä purkaa, niin siinä matsissahan Slovenialla oli myös poissaoloja. No niitä on aina jokaisella joukkueella, mutta ehkä yksi nimekkäimmistä, ellei se nimekkäin nimi, eli maalivahti Jan Oblak oli siinä matsissa pois. Ja ainakin omaan silmään, kun tuossa kattelin koostetta, niin etenkin tämä Antmanin maali niin meni aika lailla maalivahdin piikkiin. No nyt siellä on sitten tosiaan Oblakki tolppien välissä, eli hyvin todennäköisesti suomalaiset saa tehdä ihan täyden päivätyön, että pisteet kairataan mukaan. Mutta onko sun resepti siihen, että miten ne lähtee mukaan? Miten meidän pitää lähteä matsiin lähestymään? No ehkä olisi liian niin kuin luottavasta lähteä itse tässä nyt reseptiä suoraan kertomaan, mutta yrittää kertomaan, mutta positiivista on mun mielestä ollut se, että meidän hyökkääjät on ollut hyvässä vireessä nyt viime aikoina, nyt viimeisimpänä pukin hienot 4 maalia, että siinä on niin kuin, nyt on pukki harjoitellut taas maalintekoa ehkä jonkunlaisen pienen niin tauon jälkeen, että siinä nyt yksi tämmöinen helppo resepti, että pukki tekee muutaman maalin meille, en tiedä, että toteutuuko se niin helposti, mutta meillä on siis kyllä mun mielestä hyökkäyskalusto ylipäätään, niin meillä on kuitenkin niin kuin nyt selvästi siellä on hyvä pelivire päällä ja meillä on siellä kuitenkin just nimenomaan pukki, Jolle, Forssi on mukana, että siellä on niin kuin, siellä on tavallaan laajuutta, että Selman on esiintynyt erittäinkin niin kuin edukseen aina maajoukkueessa nyt viime aikoina, että kyllä niin kuin, vaikka nyt Oblakki on takaisin, niin luottavaisin mielin sinänsä voisi olla, että maaleja tai maali tultaisi kuitenkin niin kuin tekemään. Ja sitten toisaalta meillä ei puolustuksessa ole mitään niin kuin suurta mysteeriä, että miksi ei toimisi ja keskikenttä siinä niin kuin mukana. Että siinä mielessä niin ehkä se ihan tämmöinen tyypillinen resepti, mikä aiemmissakin peleissä on toiminut, siis se, että meillä on niin kuin tasapainoinen joukkue siellä alhaalta ylös asti ja tehdään hyvin joukkueena duunia, niin en mä siinä silleen näe niin kuin syytä, että miksi ei nyt toimisi. Periaatteessa mitään ei tarvii muuttaa, mutta se perusommat pitää hoitaa laadukkaasti. Niin, se vaan pitää tehdä. Jos sitä ei tehdä laadukkaasti semmoista yksinkertaista peliä puolustussektorilla hyökkäyksessä, jos ei jostain syystä saada sit niinku niitä maaleja aikaan, eikä päästä maalintekopaikoille. Ehkä niinku meidän pukkikin nyt vaikka on tehnyt maaleja, niin se ei ehkä enää niin luotto semmoinen yksi tai kaksi maalia peliin on, mitä se on ollut muutama vuosi sitten. Et siihen ehkä niin kuin pukillekin joudutaan tekemään yksi tai kaksi maalintekopaikkaa enemmän kuin vielä muutama vuosi sitten. Mutta jos vaan saadaan tehtyä, niin kyllä mä uskon, että meillä on siellä kalustoa, joka tekee meille
tekee meille maaleja ja sitten kunhan puolustuksessa ei tapahdu mitään niin kuin katastrofaalista, niin me toisaalta pidetään, me on pidetty nyt Tanskan vieraspeliin lukuun ottamatta, niin kuin maali, oma maali niin kuin yhden maalin niin kuin, tai puhtaana vähintään yhteen maaliin. Kyllä, asti. Kyllä. Ei, toi on ihan totta. Kyllähän meillä on niin kuin hyvä miehistö siellä mukana, ja jos miettii edellisiä pelejä, Kazakstan vieraspeli oli vaikea, meillä oli sielläkin poissaoloja, ettei tää onneksi rinki alkaa olla sen verran leveä, että se ei kaadu sitten niin kuin muutamiin poissaoloihin. Matsista itsestään voitaisiin jutella varmaan ikuisuuksia, mutta ehkä pitää jättää ne vähän lähemmäksi. Mutta ehkä hei, semmoinen, mikä vielä mielenkiintoista kuulla, niin fanin silmin. Ilmeisesti olit Köpiksissä katsomassa matsia. Kyllä. Eli nyt on näiden karsintojen toinen vieraspeli sulla tähän saumaan tulossa. Samalla tavalla kuin Köpikseen, niin nyt on todella hyvin huuhkajafanit liikkeellä, eli saadaan aika hyvä tuki sinne huuhkajapelaajille. Minkälaisessa fiiliksellä ihan niin kuin jos miettii jalkapallon elämystä, kun Slovenia ei ehkä se perinteisin jalkapallomaa ole, niin mitä odotat, minkälaisella fiiliksellä lähdetään uudelle stadionille? No totta kai siis erittäin, erittäin hyvillä fiiliksillä, positiivisilla fiiliksillä, että se liki 1000 Suomi-fani on tulossa stadionille ja taisi olla oliko 16 000 suurin piirtein vetävä stadion, niin siinä on kuitenkin prosentuaalisestikin jo, meitä on siellä paljon ja niin kuin nytten sekä kotipelit että vieraspelit on osoittanut sen, että Suomi-fanit oikeasti niin kuin pitää ääntä, on näkyviä ja joukkue tykkää, tuntuu saavan niin kuin sitä 12 pelaajaa sieltä katsomosta ja reissuna myös, niin siis odotan, että tulee hieno ylipäätään koko matsipäivä, edeltäväkin päivä, seuraava päivä, että se Tanskassa oli niin kuin valtava määrä suomalaisia ja siellä päästiin tekemään junamarssit muut. Nyt ei vissiin ihan niin kuin marssia perinteisessä muodossa saada järjestettyä, mutta uskoisin, en ole vielä nyt edes tavallaan perehtynyt niin tarkkaan, että mitäs nyt tullaan siirtymään sitten paikasta A paikkaan B ja näin poispäin, mutta odotan, että siis tulee niin kuin semmoinen yhteisöllinen tapahtuma koko niin kuin Suomi futisperheelle siitä päivästä Sloveniassa ja toki kotosuomessakin ja siis kyllä näitä vaan odottaa niin kuin lapsi joulua, että kyllä on nämä niin kuin mahtavia tapahtumia. Kyllä, se on just näin. Hei, me aletaan tästä pikkuhiljaa pistää tämä haastattelu purkkiin, koska moottoritie on kuuma ja matkaa Ljubljanaan on vielä. Iso kiitos Mika tästä. Katsotaan, jos törmätään vielä matsin loppumeiningeissä. Me aletaan käynnistelemään tästä pikkuhiljaa itse kukin koneita kohti Slovenian maata. Katsotaan, jos sieltä tarttuu vielä muita huuhkajafaneja haastatteluihin joko ennen tai matsin jälkeen. Mutta anyway, tästä on hieno jalkapalloviikonloppu tulossa. Nyt jokainen huuhkajafani, niin menkää vastaanottimien ääreen tai hankkiutukaa paikalle. Kohta voi olla, että tehdään historiaa.